Ajan mittaan tiede on pyrkinyt todistamaan, ettei kummituksia ja Jumalaa olisi olemassa. Silti yhä osa ihmisistä uskoo tai haluaa uskoa yliluonnolliseen, koska se toimii todisteena kuoleman jälkeisestä elämästä ja antaa meille lohtua. Mutta ehkä onkin parempi, ettemme koskaan saa tietää rajan takaisesta, koska näin arvostamme enemmän tätä ainutkertaista elämäämme. Nollassa ja lämpötila on tasainen. 0,4, 0,3. Ihan kuin olisin kuullut jotain. Siirsit sitä? Äiti! Otit sä äsken mun kädestä kiinni? Jotain liikettä. Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jesse ja Jere. Tämänkertainen tutkimuskohteemme on Podominjärven murhapaikka. Tutkimme paikkaa, koska täällä on tapahtunut niin traagisia tapahtumia. Mittaamme, onko paikalle jäänyt jotain energiaa tapahtumista ja onko paikalle jäänyt edesmenneitä sieluja tai kummitusjäämiä. Kummitusjäämät ovat ilmiöitä, joissa jokin paikalla tapahtunut tilanne jää toistumaan paikalle. Kyseessä ei siis pakosti ole kummitteleva edesmennyt sielu, vaan jokin paikalle tallentunut kaiku. 1960 vuonna paikalla murhattiin telttailemassa olleet 2 tyttöä ja 1 mies. Murhayöstä selvisi elossa 4. miespuolinen henkilö, joka loukkaantui kuitenkin pahasti. Vaikka murhasta on mennyt vuosikymmeniä, niin syyllinen on yhä ratkaisematta. Paikalla voi yhä aistia yön aikana paikalle jääneen synkän ja verisen tunnelman. Kun ihminen kuolee traagisesti, väkivaltaisesti tai muuten yllättäen, voi sielu jäädä häkeltyneenä jumiin paikalle saamatta rauhaa. Otetaan aluksi mittauksia EMF-mittarilla ja läheisyysanturilla ja katsotaan, onko paikalla mitään outoja energioita. Eli lähdetään nyt tutkimaan tätä ympäristöä. Lämpötila on 16 astetta ja EMF on tällä hetkellä 0, eli ei elektromagneettista säteilyä. EMF-mittari mittaa ympäristön sähkömagneettista säteilyä ja mahdolliset lukemat muuten sähköttömässä ympäristössä voivat kertoa jostain yliluonnollisesta. Kävellään vähän tätä niemeä ympärinsä ja katsotaan, tuleeko jostain kohdasta lukemaan. Ei ole vielä havainnut mitään. EMF on 0 ja lämpötila on tasainen. Tuleeko siitä jotain lukemaan? Läheisyysanturi luo ympärilleen elektromagneettisen kentän, ja jos jokin henkiolento lähestyy laitetta, niin kenttään tulee häiriö ja laite alkaa hälyttämään. Okay. EMF-mittari ei näytä tässä mitään, mutta läheisyysanturi havaitsi jotain. Täällä on jossain täällä. Ei se enää kyllä hälytä, se niin nopeasti on. Voi olla, että se oli joku häiriö. No, tästä ei tule mitään lukemaan. Pitäisikö meidän katsoa vielä tuota niemen rantaa tuonne toiseen suuntaan? EMF on 0. Täällä on ehkä pikkasen lämpötila tippunut tähän rannalle. Voi johtua siitä, että jos järven vesi on vähän kylmempää, niin tässä rannalla on pikkasen viileämpi ilma myös. Tää on kyllä semmonen paikka, missä ei kovin mielellä olisi yksin pimeällä. EMF näyttää edelleen 0. Ei juurikaan selittämättömiä energioita. Eli täällähän ei ole mitään sähköjärjestelmiä, ei sähkölinjoja eikä asutusta, joten jos täällä nyt tulisi jotain lukemaan, niin se todennäköisesti on jotain epäluonnollista. Olettaako vielä? Siinä kohdassa nyt hälytti reilusti. Tuleeko jotain lukemaan? Nyt. EMF-lukemia ei tule. Läheisyysanturi hälytti tässä niin kuin useamman kerran. Mittauksissa oli outoa, että läheisyysanturi havaitsi jotain meidän ympärillä, mutta EMF-mittarilla emme saaneet lukemia. Oliko paikalla siis jotain ja yrittikö se väistellä meidän mittareita? Joo, ei tule mitään EMF-lukemaa kuitenkaan tästä. Mut merkitään tää paikka jatkotutkimuksia varten. Nyt hälytti tässä kohdassa. Okei, eli melko lähellä. tässä nyt selvästi on jotain. Edelleen on EMF 0. 0,1. Eli mistä kohdasta se tuli? Eli ollaan nyt saatu ensimmäinen lukema. Se oli kyllä tosi pieni, 0,1. Ja se saatiin tästä kohdasta. Lukema ei tule enää uudestaan. 0,4, 0,3, 0,4.
0. Eli tässä tuli nyt uudestaan lukemaa. Äsken saatiin vain 0,1, mutta nyt tuli jo vähän enemmän lukemaa. Eli kyllä, jotain tällä paikalla saattaa olla. Koska 2 eri laitetta on hälyttänyt nyt tässä samassa kohdassa. Toinen näytti EMF-lukemaa ja läheisyysanturi hälyttää jatkuvasti. Eli otetaan tässä nyt tarkempia testejä ja tutkitaan vähän, että mistä tässä on kyse. Kummittelu voi olla paikan psykometriseen kenttään jäänyttä energiaa, tai se voi johtua kuolleen eksyneestä sielusta. Mutta uskotaan myös, että esim. Murhaaja itse voi jäädä paikalle kummittelemaan kuolemansa jälkeen, koska väärin tehtyään ei ole päässyt valoon. Otetaan seuraavaksi äänityksiä ja katsotaan, onko paikalla joku ja vastaako hän meidän kysymyksiin. Jos täällä on joku, niin voisitko tulla luoksemme? Onko täällä paikalla nyt joku meidän kanssamme? Lintujen ääniä kuuluu, mutta ei ehkä mitään muuta. Sanelimessa on ominaisuus, jonka avulla kuulemme vahvistettua ääntä ympäristöstä reaaliajassa. Olitko täällä paikalla, kun murhat tapahtui? Aika hiljaista. Kysytään lisää kysymyksiä. Äänityspaikalla oli tällä kertaa paljon taustamelua, mutta saimme silti muutamia poikkeavia ääniä tallenteisiin. Tiedätkö, kuka oli murhaaja? Saattoi kuulua ehkä jotain. Tosi vaimeeta. Onko sinut murhattu täällä? Vaikea sanoa. Tuliko mitään nauhalla? Onko murhaaja vielä elossa? Vai onko murhaajakin jo kuollut? Ihan kuin olisin kuullut jotain. Lopetetaan nyt äänitykset ja otetaan seuraava testi. Odotellessamme hämärän tuloa otetaan paikalta muutamia valokuvia ja katsotaan, tallentuuko niihin mitään ilmiöitä. Otan nyt muutamia valokuvia Full Spectrum kameralla. Full Spectrum kamera tallentaa kaikkia valon sävyjä, mitä ihmissilmä erottaa, mutta myös infrapunavaloa ja UV-valoa. Joten se näkee paljon laajemman spektrin kuin mitä me ihmiset kykenemme näkemään. Otetaan täältä rannalta muutama kuva. Kokeillaan saada näihin kuviin tallennettua jotain hahmoja tai mitä tahansa yliluonnolliseksi luokiteltavaa. Tuossa olisi jotain liikahtanut. Mä en ehkä kerennyt sitä ottaa mitään kuvaa. Muutamaan kuvan tallentui väripoikkeamia, vaaleita hahmoja ja ehkä muutama kasvomainen ilmestys. Mutta mitään sen selvempää todistetta emme saaneet tallennettua. Otimme myös muutamia kuvia normaalilla kameralla ja niihin tallentui tällaisia ilmiöitä. Kokeillaan seuraavaksi ottaa yhteyttä henkimaailmaan spiritismilaudan avulla. Ja kuvataan istuntoa infrapunakameralla ja lämpökameralla, jotta saamme todisteita, jos meidän ympärillä tapahtuu jotain outoa tai näkymätöntä. Kutsumme nyt teitä edesmenneitä sieluja tai kuka tahansa, joka liittyy näihin täällä tapahtuneisiin murhiin. Lämpökameran kuvassa olevat kylmät kohdat näkyvät mustana ja sinisenä, ja keskilämpöiset alueet vihreänä ja keltaisena. Lämpimät alueet näkyvät punaisena ja valkoisena. Voisitko tulla tähän paikalle ja yrittää vastata meidän kysymyksiin tämän pelilaudan avulla? Eli jos täällä paikalla nyt on joku, niin voisitko yrittää siirtää tätä plansetteja tohon kyllä-kohtaan? Tunnetko mitään? En. Minäkään tällä hetkellä tunne vielä yhtään mitään. Vähän ehkä tuntuu semmoista viileätä ilmaa tässä meidän ympärillä, mutta se voi olla ihan illan viilenemistä, eli normaalia. Ei edelleenkään mitään, mutta tunnetko yhtään niinku semmoista lämpöä tuossa sormenpäässä? En.
onko täällä paikalla joku, joka tietää näistä murhista? Tarkoitus on, että voit tällä osoittimella eli plansetella vastata meidän kysymyksiin liikuttamalla sitä. Eli jos täällä paikalla on nyt joku, niin voisitko yrittää siirtää tätä plansettea? Mikä se ehkä tuntuu semmonen pientä niinku semmoista, en mä tiedä, jotain liikettä tai kihelmöintiä tuossa sormen päässä. Se voi olla toisaalta ihan luonnollista, että kun siirsit sitä samalla hetkellä kun osoitin liikahti, lämpökamerassa näkyi kylmä ilmamassa laudan päällä. Ja kamera joutui tekemään lämpökuvan uudelleen kalibroinnin tämän muutoksen takia. Siis toi tunne, mikä on sormessa, niin voi osittain selittyä sillä, että tää on vähän luonnoton asento pitää sormea ja verenkierto voi pikkasen niin poiketa sormessa. Ja se voi aiheuttaa tämmöistä kihelmöintiä tai lämmön ja kylmän tunnetta, mutta tuo äskeinen liike oli kyllä tosi outo. Onko sinut murhattu täällä? Liikkuuko se? Mäkin tunsin pienen liikkeen. Siis se liikkuu tonne niinku... Se liikkuu niinku tonne päin. Se liikkuu itse asiassa sen jälkeen, kun me kysyttiin, että onko sut murhattu täällä. Ja se liikkuu tonne ei suuntaan. Mutta ihan äärimmäisen vähän. Ja mäkin tunsin, että samaan suuntaan liikkuu. Joo. Siis jotenkin tosi outo oli toi liike. Siis on hyvin mahdollista, että tämä peli oikeasti toimii. Oletko sinä yksi näistä murhatuista tytöistä? Liikutit sä sitä? Oletko varma? Joo. Okei. Okay. Oletko sinä se murhattu mies tältä paikalta? Se ei nyt liikkunut, mutta tunsit sä siinä semmoista niinku jotain pientä tunnetta? Ei, mutta edellisellä kerralla, kun se liikkuu, tuntuu. Okei. Okay. Voisimme nyt lopettaa tämän spiritismi-istunnon. Saammeko lopettaa istunnon? Ei tapahdu mitään. Eli siirretään nyt tämä osoitin tuohon näkemiin kohtaan ja päätetään peli. Näkemiin. Vaikka tämä peli ei vaikuttanut tällä kertaa toimivan, niin saimme pieniä tuntemuksia ja viitteitä siitä, että on hyvinkin mahdollista, että tämä peli kuitenkin oikeasti toimisi. On teorioita, että henget saattaisivat tahallaan uskotella, etteivät olisi paikalla ja hämätä näin ihmistä, jolloin hän turhautuu ja olisi alttiimpi hengen toimille. On aika ottaa käyttöön Spirit Box ja katsoa saadaanko sille mitään vastauksia. Onko täällä joku kanssamme? Nyt oli aika vahva vastaus. Niin oli. Ja lämpötila hälyttää. Eli mä otan tässä samalla sitten EMF-lukemia Jeren ympäriltä ja katson, että saadaanko jotain lukemia samoilla hetkillä, kun tulee jotain vastauksia. Voisitko kertoa meille nimesi? Äiti! Äiti! Se sanoo äiti ihan selkeästi. Se oli tosi vahva vastaus. Tällä hetkellä ei tule mitään EMF-lukemia. No 0,1. Se voi tulla tuosta laitteesta, meni sen verran lähelle siinä. Onko sinulla ikävä äitiäsi? Mulle tuli kylmät väreet. Lämpötila on tasainen ja ei EMF-lukemia tällä hetkellä. Kuolitko tänne? Sanoitko varmasti kuolin? Murhattiinko sinut? Joo. Sieltä saattoi nyt kuulla vastaus, että hänet on murhattu täällä. Kenet täällä on murhattu? Oletko mies vai nainen? Onko nainen? En tiedä, en saanut selvää. Joo. Jotain sieltä saattoi kuulua. Oletko ollut telttailemassa täällä? Sanotko kyllä? Mitä? Siis kuulostaa jotenkin tommoselta niinku avun pyynnöiltä tai niinku tosi semmoselta niinku semmonen ääni niinku olisi joku hätä. Pyysitkö apua meiltä?
vastaus sieltä tuli. Jere, keskeytä se vähän sekä. Mikä? Otit sä äsken mun kädestä kiinni? Tietyissä tilanteissa ja ympäristöissä voi ihminen helposti kuvitella tuntevansa jonkin olemattoman kosketuksen. Kyseessä voi kuitenkin olla vain jokin verenkierrollinen tuntemus tai lihaskramppi. Elikkä äsken tossani mä olin sanomassa, että vaikka lämpötila pysyy tasaisena, niin mä tunsin, kun tässä meidän ympärillä alkoi jotenkin tuntua semmonen viileämpi, kylmä ilmamassa tai jotain. Ja ennen kuin mä kerkisin sitä edes sanoa, niin tunsin jotain niinku painetta tai semmonen kylmä hento kosketus mun kämmenen sisäpuolella. Et ihan kuin joku olisi ottanut mun tästä niinku kädestä kiinni. Et niinku ihan tosi outo tuntemus. Ei oo aikaisemmin koskaan ennen tullut tommosta. Ja se oli vielä niinku silleen suhkot niinku semmonen niinku selvä. Et se oli semmonen niinku, että joku ottaa hellästi kädestä kiinni. Ja sit se vaan niinku haihtu, se tuntemus. Niinku ihan uskomaton. Kuka kosketti äsken Rasmusta? Joo, ei tule enää vastauksia. Mitä sä sanot? En tiedä, mutta ehkä täällä paikalla nyt on joku. Voisitko toistaa mitä sanoit? Voin. Voin. No toista, mitä äsken sanoit? Sanoitko se kuri? Minä. Sanoitko se kuri? Minä. 3.3 0. Siis joku hetkellinen EMF-lukema tuli. Tässä nyt ei Spiritbox-istunnon aikana ole oikeastaan tullut muita lukemia. Äsken tuli tommonen hetkellinen pieni lukema. Jatketaan nyt kysymyksiä. Voisitko koskettaa minun kättäni nyt? Ahdistavaa. Vai sanoiko 0.0? Ihan tossa näin. En tiedä. Yrititkö kertoa EMF-lukemasta? En. Nyt olitte kyllä väärässä. Etkö ole saanut rauhaa? Tosi selviä vastauksia tulee. Niin, ihan uskomattomia vastauksia. Ne on tosi kylmät väreet tuolla selkeästi. Tällä kertaa Spiritbox-vastaukset tulivat niin selkeästi ja kirkkaasti, että saimme kaikki kylmiä väreitä paikalla. Tuntui kuin Spiritboxista olisi ensi kertaa tullut todellisia vastauksia. Siis toi kuulosti jotenkin samalta, mitä sä aikaisemminkin sanon. Kuulosti oli kiljumisen semmonen. Haluatko, että murhat selvitetään? Mitä? Haluatko kertoa meille tuon yön tapahtumista? – 0.5, 0.4, 0. Okei, uudestaan tuli pientä lukemaa. Et tässä paikalla nyt siis on jotain pientä energiaa ja tästä on saanut niin kuin ihan älyttömän selviä vastauksia. Et ei ole missään näissä aiemmissa kohteissa saatu näin selkeitä vastauksia. Ja tuntuu, että toi Spiritboxi vasta oikeasti toimii nyt. Kuka oli murhaaja? Kuka sinun kimppuusi kävi? Mitä sä sanoit? Onko murhaaja vielä elossa vai onko murhaaja jo kuollut? Kuoli. Joo, sano kuoli. Kokeillaan nyt tämmöistä numerosarjaleikkiä, jolla henki voi todistaa olemassaolonsa. Pystytkö jatkamaan tätä numerosarjaa? 1, 2, 3. Neljä. Sanoiko se 4? Voisimme päättää Spiritbox-istunnon tähän. Saammeko lopettaa istunnon? Mitä? Ei. Tosi hätäinen huuto, että ei! Kyllä saa. Mitä? Ne huuto, että ei! Ne huuto, että ei! Jotain liikettä. Missäpä? Tuossa rinteessä. On teorioita, että tietyt ympäristön infraäänet saattaisivat saada silmämunan resonoimaan ja saada ihmisen näkemään tai havaitsemaan jotain, mitä ei oikeasti ole olemassa.
Ihan kuin olisi kuulunut niin jotain pieniä ääniä. En tiedä oliko se niin askeleita vai mitä. Menen kattoo tähän lähempää. Tuleeko EMF lukemaan. Tässä ehkä tuntuu tämmönen viileämpi kohta. Ja itse asiassa tässä on pikkasen viileämpää 10.1 astetta. Ja tossa missä me tehtiin Spiritbox-istuntoa, niin siinä oli 10.5. Mutta ei mitään EMF-lukemia, mutta on tossa vähän tommonen outo viileämpi kohta. Nyt kun mä tuun poispäin, niin tässä on paljon lämpimämpää. Nyt nousee 10.2. Joo, tuolla oli niinku 10 astetta ja tässä on 10.3. Tossa oli jostain 10.4. Kyllä tässä on niinku lämpimämpi. Tossa oli joku kylmä kohta. Et sitä kuului joku ääni. Ja kun mä menin mittaamaan, en saanut EMF lukemaa, mutta siinä on selvästi kylmempi kohta. On mahdollista, että murhiin on vaikuttanut myös ulkoiset tekijät, kuten demonit, jotka ovat johdattaneet tekoon. Ja tästä syystä paikalleen voi nyt jäädä portaaleja, joiden kautta pahat henget voivat yhä vaikuttaa. Lopetetaan nyt Spiritbox-istunto. Kiitoksia mahdollisista vastauksista. Vaikka paikka vaikutti alkuun rauhalliselle, niin tutkimuksen aikana ilmeni, että paikalla onkin paljon aktiivisuutta. Onko aktiivisuuden syynä paikalla murhattujen sielut vai kummitteleeko paikalla ihan muut henget paikan veristen tapahtumien ja tunnettavuuden vuoksi? Ja onko paikasta tästä syystä muodostunut eräänlainen energiaristeys? Vastausten perusteella vaikuttaisi ainakin siltä, että mahdollinen murhaaja on saattanut jo myös siirtyä tuon puoleiseen, joten voi olla, ettei murhia tulla enää koskaan ratkaisemaan.